graafikko, kirjailija, kuvataiteilija ja sarjakuvapiirtäjä Mauri Kunnas. Lapsilla on nykyisin monia kilpailevia tekijöitä kirjojen kanssa. Miten saada lapsi kiinnostumaan juuri kirjoista? Jaa, kerros mulle se. On todella vaikea kysymys. Tietysti kuvakirjat on, tässä puhutaan niin kuin kahdesta erityyppisestä kirjasta, eli kuvakirjat, joita minä teen, ja sitten taas on niin sanottu tekstikirjat, jotka on taas vähemmän kuvakirjoja, joissa niin kuin on enemmän lukemista, mun kirjani niin on enemmän siis katselujuttuja. Mä sanon, että kuvien kanssa ehkä pärjätään, tai mä niin kuin hahmotan sen maailman hyvin, että miten sillä puolella voi tehdä. Puhutaan siitä. No, mitenhän tuohonkin just sanoisi, en mä rupea paljastamaan juttuja, ei vaan. Siitä voi vakoilla, tietysti katsoa kuinka Tatu ja Patu tehdään ja kuinka nämä jutut tehdään. Niin kyllä mä jotenkin luottaisin kuviin ja kuvien voimaan kyllä sillä lailla, että se alusta, että miltä sitä luetaan ja kuinka, niin se voi olla, sitä mä en tietysti voi tietää kuinka se menee. Mutta kyllä tämä toimii erittäin hyvin, tämä perinteinen kirja. Siis sillä on paljon etuja niin kuin tähän sähkömediaan nähden, että melkein voisin ajatella, että nyt eletään tämmöistä uutta aikaa. Tämä väline on nyt niin kauhean hieno, kun se räpsyy. Ja mäkin tykkään siitä, että on kiva tehdä, aina kun se aina vilkkuu ja sieltä aina tulee uusi ja tällainen. Mutta se saattaa mennä ohikin se vimma, että kirjassa on, sä voit niinku selailla sitä ihan toisella tavoin kuin tämmöistä vehjettä, missä sä täytyy palata tuonne, katsoa, että kummonen toi taas olikaan, tuolle kirja on nopea ja sitä voi syödä ja purra ja repiä ja mitä vaan. Niin mä tavallaan luottaisin kyllä tähän kuvakirjaan siinä mielessä, että se toimii lapsille kyllä itse asiassa. Se on paljon halvempi ja niitä voi käyttää vaikka sytykkeenä saunassa. Ei vaan, se on sellaista paperia, ettei se pala hyvin. Et kyllä mä uskoisin, että kuvakirja säilyy. Entä miltä näyttää lastenkirjojen tulevaisuus? No, se on vähän niin kuin toi sama kysymys. Että siis tosiaan se on se, että nyt on kauheata kamppailua ajasta, niin kuin yhtälälle aikuisilla kuin lapsillakin. Että ihmisiä yritetään saada pelaamaan kaikkia pelejä, jotka itse asiassa on ihan silkkaa ajan haaskuuta mun mielestä. En mä sano, että lukeminenkin voisi olla ajan haaskuuta, mutta me nähdään kyllä, niin kuin miten joku Harry Potter menee. Että kyllä se tulevaisuus niin kuin siinä mielessä näyttää kohtalaisen hyvältä, mutta kilpailu on kovaa. En tiedä, kuule, se on niin vaikea kysymys, että se saattaa vähän notkahtaa nyt siis tässä, tai on varmaan sen notkahtamisen aika, että myynti putoo pikkusen, mutta mun mielestä jossain Englannissa kirjojen myynti alkaa taas nousee, ja että en mä usko, että kirja niin kuin poistuu. Ja niin kuin mä sanoin, niin kirjalla on tavattomasti etuja tämän sähkömedian kans kilpailessa, että tämä on niin uusi juttu, tämä sähkömedia. Kiitos. Ole hyvä, kiitoksia itsellesi.